Ai joo, ne on perke. Ei sitä muuten saa ala. Se on haaseppaa lähölleen. Se on Iilästä vasanin pyyntiä. Ei saatana aivan. Me jäi se meitä toista metriä vaijaksi. Vittuko on paljon. Ois vähän alemmas voinut jää. Se oli alemmin, mutta kun mä osuin kepille, niin se hyppäsi seuraavalle oksalle. Ei tämä riittää. Jatkapa sinä kuvaamista, minä lähden puuhun. Mistä mä panin? Älä panna missään. Se vaan suu. Mä kokkele päälle. Saa kenttää kätteen sulle. Anna kenttää. Tuliko, että eikö anna luonto periksi nyt? Jos minä sinne pääsit, niin hermostuu se jossain vaiheessa kyllä. No nyt alkoi jo kuikki. Se lähtee väärään suuntaan kyllä nyt. Istuu. Vaihto puuta, kiipiää ylöspäin, se on lähettävä kohta. Nyt se on sen näköisenä, että se lähtee kohta. Tää vielä lämpimät päälle. Koska se suoraan mun suu. Ota lähteä siitä. Istuusi. No niin, nyt tuon pakettiin puotti. Tämä se hauskaa hommaa otta. Ei mitään puuhun aleta ampuun kuitenkaan. No niin, laitapa vasanin jahtiin. Tuo.